Aluksi saamme Suomen kustannusyhdistyksen Sakari Laihon haastattelun. Hän on parhaillaan Brysselissä Euroopan kustantajien yhdistyksen kokouksessa. Tavoitin hänet aamupäivällä puhelimitse hotellin aulasta. Suomen kustannusyhdistyksen johtaja Sakari Laiho. Tänä vuonna kirjamyynti on kasvanut etenkin sarjakuvissa ja lastenkirjoissa. Sarjakuvissa tämmöisen pikatilaston mukaan myynti on kasvanut 36% tällä hetkellä. Mitä muita tämmöisiä selkeitä myyntitrendejä tänä vuonna on havaittavissa kirjamarkkinoilla? No, näyttää siltä, että nimenomaan tämä kaunokirjallinen puoli, johon sarjakuvien lisäksi lasketa lasten nuotikirjoitajat, niin niillä on ollut nyt tuotuisaa tässä ihan viime aikoina, että verrataan viime vuotta ja tätä vuotta, kun taas sitten tietokirjoilla on 10% viime vuotta heikommin. Tässä jo nähdään, että kirjallisuuden laji tehdään ikään kuin omaa elämään. Kokonaisuudessaan tässä on 2,5% edellä. No, tämä kertoo siitä, että nyt on taas onnistuttu löytämään semmoisia ilahduttavia valopilkkuja tuonne kaunokirjalliselle puolelle, jotka yleisöä kiinnostaa. Ja kyllähän meillä nyt sitten taitaa vähän pieniä ilmiöitäkin olla pitkästä aikaa. Meillä on Sofi Oksasen ilmiö ja sitten on ehkä tämä 56 Grey-tyyppinen maailmanlaajuinen ilmiö myös tänne rantautunut, että et ne aina lisäävät myös keskustelua kirjoista ja lukuhalut tuntuu kasvamaan näiden veturien jäljessä. No, sähkökirjojen myynti tuntuu takkuvan, tosin siis prosenttimäärissä se viime vuonna kyllä nousi 30% ja myös euromäärissä, mutta siis se nyt oli hyvin pientä, noin 500 000 euroa. Miksi kustantajat tuovat edelleen niin hitaasti markkinoille uusia sähkökirjoja? No, tuosta uskallan hiukan eri mieltä, koska siis, jos otetaan vuodeksi 0